Mikä on tämä Twitter? Jotta voit käyttää Twitteriä, sinun tulisi luoda tili. Ja se luodaan tällä tavalla. Kirjoita oma nimesi ja sellainen sähköposti, jota varmasti käytät. Valitse salasana ja lopuksi käyttäjätunnus. Sen jälkeen rekisteröidy ja käy sähköposti laatikossa ja varmenna tämä tili. Olet nyt kirjautunut Twitteriin ja katsomme tässä e-foorumin Twitter-tiliä. Mikä siis tämä Twitter on? Twitter perustuu lyhyisiin viesteihin, eli voit kirjoittaa enintään 140 merkkiä pitkiä viestejä. Voit lisätä kuvia, voit lisätä linkkejä. Useimmiten nämä tweetit ovat osaksi linkkejä ja niihin liittyviä lyhyitä otsikointeja. Eli jos haluat lyhyessä ajassa selailla hyviä kuvailuja, löydät jonkun mielenkiintoisen ja menet sen jälkeen klikkaamaan linkkiä ja katsot, mistä on kyse. Miten voit sitten löytää näitä twiittejä? Näitä voi etsiä monella eri tavalla. Ja ehkä paras tapa aloittaa on käyttää hashtagia. Hashtag tarkoittaa avainsanaa. Ja jos etsimme vaikka avainsanalla koulu, niin tulemme löytämään sellaisia viestejä, joita on merkattu tällä koulu-hashtagillä. Esimerkiksi tämä Hesarin uutinen koskee jotain koulua. Käyttäjiä ei nimetä hashtagin mukaan, vaan miukumauku-merkin mukaan. Ja tällä tavalla voidaan etsiä ainoastaan käyttäjiä, eikä hashtagia, eikä vapaa hakua. Kun olet valinnut seuraajia, voit valita tästä tweetit ja näet tämän jälkeen, mitä twiittejä sinun seuraajasi vastaanottavat. Toiminnasta löydät lisäksi, mitä seuraajasi lähettävät. Ja täällä ehdotellaan uusia käyttäjiä, joita voit seurata. Voit etsiä ystäviä tai valita sitten suosituimpia twiittikanavia. Kun itse haluat lähettää twiittejä, käytä aina hashtageja. Sillä tavalla muut käyttäjät voivat löytää sinun twiittisi. Jos haluat poistaa twiittisi, löydät sen mahdollisuuden täältä, eli poista twiitti. Jos löydät jonkun mielenkiintoisen twiitin, voit lähettää sen uudelleen. Voit myös vastata kaikille käyttäjille, jotka ovat tässä twiitissä nimettyjä. Ja voit lisätä sen omaksi suosikiksi.